Nämä äänestysliput on hylätty erinäisistä niihin kuulumattomista merkinnöistä johtuen. Eli tässä ensimmäisessä nähdään tällainen kannanotto, jossa 10 nollaa on muotoiltu. En osaa sanoa, onko tarkoituksella vai vahingossa, mutta tällaisen sydämen muoto, ja tämä on nyt tulkittu, että tämä on tämmöinen kannanotto. Näitä erilaisia sydämiä ja huutomerkkejä on näissä lipuissa aika paljon. Se on tosi harmi, että vaikka se numero olisi siinä kuin selkeästi, niin se ääni siitä ylimääräisestä tahdonilmauksesta johtuen hylätään. No, tässä meillä on toinen lappu, jossa on melko selkeä numero. En ole ihan varma, onko siitä numerosta ollut kyse, mutta täällä lautakunnan merkintöjen vieressä on kynää kokeiltu tähän lippuun. Näin ei tulisi siellä äänestyskopissa toimia, vaan kynää tulisi kokeilla siihen alustaan tai johonkin muualle. Ja jos näin pääsee käymään, niin äänestyslipun voi aina vaihtaa. Voi käydä pyytämässä itselleen uuden. Sitten meillä on ehkä vielä toinen tällainen tapaus, jossa on lähdetty korjaamaan tätä merkintää. Samat ohjeet kuin äsken, eli jos tulee virhe, niin sellaisella yksinkertaisella yliviivauksella olisi tässä pärjätty, olisi voitu hyväksyä, mutta kun se on sutattu, niin sitten se valitettavasti tulkitaan ylimääräiseksi tuhruksi.